Terve ja tervetuloa Mörkölearningin pariin. Tervetuloa Mörkölearningin betonimoduuli 2 ensimmäiselle luennolle. Mun nimi on Eki Lehtimäki ja tässä nyt alkavassa Mörkölearningin betonimoduuli 2 me päästään tutustumaan perusteellisesti raudoitettujen betonipilarien stabiliteettiin, murtumismekaniikkaa ja suunnitteluun. Meillä on peräti 7 luennon kokonaisuus pelkästään betonipilareista. Mahtava juttu. Mennään katsomaan tuota kurssin rakennetta saman tien. Kuten sanoin, 7 luentokertaa pelkästään betonipilareista. No toki niin, että meillä 2 ensimmäistä luentokertaa on alaotsikon johdanto alla. Ja sitten meillä tulee 5 luentokertaa pilariasioita jaoteltuna niin, että meillä on tuommoinen alaotsikko kuin betonipilarin suunnittelu, mihin kuuluu 3 luentokertaa. Ja siellä me käydään niin kuin varsin rauhallisesti ja perusteellisesti läpi melko yksinkertaisessa tapauksessa betonipilarin suunnittelu, johdanto, nurjahdusasiat ja sitten yhteisvaikutus, eli normaalivoiman momentti yhteisvaikutusasiat, niin jokainen omalla luentokerrallaan. Ja sitten niiden jälkeen meillä on tämmöinen toinen alaotsikko kuin erilaisia betonipilareita, ja siellä meillä tulee niin kuin monimutkaisempia pilareita. Meillä tulee staattisesti määräämättömiä pilareita, monikerrospilareita, sivusiirtyviä pilareita. Ja täällä erilaisia betonipilareita kokonaisuudessa me sitten niin kuin, opitaan ehkä enemmän semmoiset käytännön pilarit ja opitaan soveltamaan niitä periaatteita, mitä kolmella edeltävällä luentokerralla opittiin. No tuossa otsikossa lukeekin, että kurssin rakenne ja betonipilarin analyysitehtävän kulku. Tuo analyysitehtävän kulku on varsinaisesti meidän seuraavan varsinaisen luentokerran, eli tuon johdanto raudoitetun betonipilarin suunnittelun sen luennon aiheena. Mutta tämmöisenä ennakkomaistiaisena, niin siellä on vähän niin kuin 4-vaiheinen prosessi, niin kuin rakennesuunnittelutehtävässä usein on, niin aloitetaan kuormien ja statiikan ratkaisemisella. Sitten me valitaan, kun on kyse analyysitehtävästä, niin me valitaan se tehtävän alussa joku poikkileikkaus ja raudoitus sille meidän betonirakenteille. Ja sitten meillä on ikään kuin 2 eri vaihetta. Meillä on nurjahdustarkastelu erikseen ja kestävyystarkastelu erikseen. Ja nyt kun verrataan tätä tähän meidän kurssin rakenteeseen, niin tuolla luennolla BE221, niin kun meillä on johdanto suunnitteluun, niin me opitaan tämä prosessi, me opitaan tämä analyysitehtävän kulku, ja sitten meillä on aika reilusti helpotettuja kotitehtäviä ja esimerkkejä, missä itse asiassa meillä on semmoinen avulias Pirjo, joka on laskenut nurjahdustarkastelut ja kestävyydet, yhteisvaikutusdiagrammit määrittänyt meille valmiiksi, ja me ainoastaan sovelletaan jotain, mitä Pirjo on valmiiksi meille avuliasti tehnyt. No seuraavalla luentokerralla me pureudutaan vähän tarkemmin tähän nurjahdukseen ja toisen kertaluvun vaikutuksiin ja opitaan se, että miksi se betonissa ne matemaattiset menetelmät, mitä käytetään, on aika erinäköisiä kuin puulla ja teräksellä. Niin se on oikeastaan syy, miksi mä oon jakanut tämän 3. Et puulla ja teräksellä kestävyys ja nurjahdus on noin matemaattisessa mielessä sidottu yhteen, kun käytetään nurjahduskäyriä. Ja se nurjahduskäyrä on oikeastaan niin kuin nurjahtavan rakenteen kestävyyskäyrä. Ja nyt betonilla erinäisistä syistä tai raudoitetulla betonilla, niin me ei voida käyttää nurjahduskäyrää. Ja tämä tehtävä muuttuu semmoiseksi, että meillä on selkeästi erillinen nurjahdustarkastelu, selkeästi erillinen kestävyystarkastelu. Ja se aiheuttaa semmoista hämmennystä usein opiskelijoiden parissa. Usein on niin, että opiskelija ei edes tiedä, mitä toisen kertaluvun vaikutus tarkoittaa, vaikka se olisi käynyt kurssin, missä on opetettu betonipilarien suunnittelu. Niin termit muuttuu niin paljon, kun tullaan lujuusopin peruskurssilta, missä on käsitelty nurjahduskäyrien kautta, tai kun tullaan puu- ja betonikurssilta, missä on käsitelty nurjahdusta nurjahduskäyrien kautta, niin nyt kun me tullaan ensimmäiseen nurjahdustarkasteluun, missä ei voidakaan käyttää nurjahduskäyrää, ja meillä on joku muu matemaattinen väline, mitä me käytetään, niin tehtävä muuttuu aika paljon ja se aiheuttaa aika paljon hämmennystä, koska niin kuin sanaa toisen kertaluvun vaikutus ei ole välttämättä lujuusopin peruskurssilla kaikille opetettu. No hyvä. Tosiaan niin kuin sanoin, niin kurssin lopussa meillä on sitten vielä luennot erilaisia betonipilareita 1 ja 2, missä me sitten sovelletaan tätä prosessia
yhä monimutkaisempia ja monimutkaisempiin tehtäviin. Ja sitten siellä lopussa meillä on päävastuksena yhden sivusiirtyvän pilarin laskenta, ja siinähän sitten onkin tekemistä. No hyvä, mitäs kurssilla sitten opitaan ja mitä ei opita? Mä oon Mörkölearningissa ylipäätään ja tällä betonipilarikurssilla aivan erityisesti niin yrittänyt panostaa tuohon ymmärtämispuoleen, opittaisiin ymmärtämään sitä mitoituskaavojen ja Lujurvin peruskurssin asioiden välistä yhteyttä, miksi joskus se on vähän selkeämpi ja betonipilarin tapauksessa toisille opiskelijoille saattaa olla vähän epäselvempi, niin keskitytään sellaisiin asioihin ja keskitytään ei niinkään kaavaan sijoittamiseen, vaan yritetään ymmärtää, että mitä ne kaavat tarkoittaa. No, välttämättä siinä ei aina onnistu ja välttämättä, tai toisinaan saatetaan taantua kaavaan sijoittajiksi, mutta se on ainakin mun pyrkimys ollut, että ymmärrettäisiin enemmän kuin pelkästään laitetaan sattumanvaraisia numeroita sattumanvaraisiin kaavoihin ja toivotaan parasta. Me aloitetaan tällä kurssilla aika yksinkertaisilla esimerkeillä ja sitten vaihe vaiheelta niin meillä tulee sitten enemmän liha-alueiden ympärillä siihen meidän betonipilarin suunnitteluluurankoon. Edetään vaiheittain ja meille tulisi kohtalaisen vähän aina uutta asiaa per vaihe, ja siksi mä oon jakanut vaikka sen alkupään luennon tavallaan betonipilarin suunnittelun niin 3 osaan, ja jokaisen osan jälkeen tulee kotitehtävät, ja jokaisessa kotitehtävässä vain vähän uutta asiaa, niin se toivottavasti auttaisi tuossa ymmärtämisasiassa. Lasketaan paljon itse ja lasketaan käsin, lasketaan myöskin statiikkaa itse käsin. Mä en tietysti tiedä, kun teette Mörkölearning kotitehtäviä tai niitä harjoitustehtäviä, että kuka niitä oikeasti laskee käsin ja kuka antaa tahallaan tarkistusautomaatille 3 väärää vastausta, että pääsisi nopeasti malliratkaisuun. Eikä se ole toisaalta mun asiakas sitä vahtia tai spekuloida. Mutta mun ajatus näissä materiaaleissa on se, että parhaiten oppii, kun laskee itse käsin. Ja mä suosittelen laskeen kynällä ruutupaperille. No oikeastaan mä kyllä suosittelen laskeen kynällä ruutupaperille melkein kaikessa muussa, paitsi tässä betonipilarissa. Nyt meillä tulee aika pitkiä tehtäviä. Ja kiusaus käyttää vaikka MATCADia siihen, että kirjoittaa sen tehtävän MATCADiin ja sitten voi muuttaa lähtöarvoja ja se laskee automaattisesti oikein. Niin tietysti on mitä pitempi tehtävä ja tärkeämpi, niin sitä suuremmaksi sitten korostuu se, että voitaisiin ehkä sitä kaavaan sijoittamispuolta automatisoida Excelin tai MATCADin avulla. Jää sinusta itsestä kiinni. Ja mitä enemmän olen opettanut, sitä enemmän on tullut havaitsemaan, että eihän ne niin mitoitus, tämmöisellä omasta mielestäni aika hyvin järjestetyllä kurssilla, niin kuin munkin Mörkölearning-materiaalit on, niin ei se itse betoniasia täällä monellekaan opiskelijalle vaikeaa ole, että jos mä oon just ne betonimitoituskaavat selittänyt jollekin, niin kyllähän sitten samana iltana osaa niitä harjoitustehtäviä, niitä kaavoja käyttää, mutta se statiikan ratkaisu ja kuormien laskenta, niin se on yllättävän monelle sitten se kompastuskivi. Joku on ehkä käynyt statiikan kurssin jossain ammattikorkeassa, missä se opetus ei ollut aivan niin hyvää, tai joku ei ole ehkä vielä statiikan kurssia, peruskurssia, insinööriopintojen ensimmäisenä vuonna käydessään, niin oivaltanut, kuinka tärkeä aihe se on kaikessa, mitä sen jälkeen opitaan. Niin jollekin on voinut statiikka jäädä vähän heikommaksi, ja statiikka on aina soveltamista. Statiikka varsinkaan ei ole koskaan tyhmää kaavaan sijoittamista, vaan sun pitäisi ymmärtää ja hahmottaa niitä asioita geometrisesti, ja käytännössä sitten aina tasapainoyhtälöistä johtaa uudet yhtälöt jokaiselle tehtävälle, mitä olet statiikan keinoin ratkaisemassa. Niin kaavaan sijoittamistahan sekin on, mutta ne kaavat pitää ensin osata johtaa tasapainoehdoista. Tälläkin kurssilla mä oon taas pikkusen yrittänyt lisätä sitä, että joka tehtävässä laskettaisiin statiikka itse, ja siitä statiikan käsin laskemisesta tulisi paljon harjoitusta. Harjoitus tekee mestarin siinäkin. No hei, koska me varsinkin tässä kurssin alussa korostetaan tuota ymmärtämistä niin paljon, niin mä oon tehnyt aika semmoisia yksinkertaisia, helposti ymmärrettäviä esimerkkejä tuohon kurssin alkupäähän. No nyt ehkä ne jollekin saattaa tuntua liiankin yksinkertaiselta siinä mielessä, että nuo alkupääesimerkit ei ehkä sit ole jonkun mielestä vastaa kovinkaan hyvin oikean maailman oikeita betonipilareita. Meillä on nivelpäiset pilarit näissä alkupään tehtävissä, tuolla on nivel alapäässä, nivel tuolla tuella. No ne on ihan sen takia, että koska me lasketaan sitä statiikkaa itse käsin, niin silloin kun meillä on nivelpäiset pilarit, ne on isostaattisia, eli statiikan tasapainoehdot riittää sen tehtävän ratkaisuun, niin
käsitellään sitä hyperstaattista pilaria vasta siellä kurssin loppupuolella. Kurssin alkupuolella kaikki meidän tehtävät on isostaattisia, vaikka se nyt sitten tarkoittaakin sinne, että me lisätään niveliä siihen rakenteeseen. Ja joku voi kysyä, että missä tilanteessa toi nivel on liian tyhmä yksinkertaistus. Aika usein se ei edes ole. Aika usein nivel tuottaa sitten isommat maksimimomentit sinne maksimimomentin kohtaan, jolloin se on varmalla puolella oleva yksinkertaistus. Jos ei me tiedetä, onko meillä äärettömän jäykkä liitos, onko meillä nivelliitos vai onko meillä jotain siltä väliltä, puolijäykkä liitos, niin puolijäykät liitokset voi periaatteessa aina ikään kuin pyöristää joko nollaksi, noin kiertojäykkyydet nollaksi tai äärettömäksi riippuen siitä, haluaako sen nivelen vai äärettömän jäykän. Ja se, että kumpi yksinkertaistus vie sitä tehtävää varmalla puolella olevaan suuntaan ja kumpi epävarmaan suuntaan, se taas vaatii sitä ymmärrystä ja soveltamisen taitoa. Ja voidaan ajatella, että näissä esimerkkeissä niin se on varmalla puolella oleva yksinkertaistus, että ollaan käytetty niveliä. No samaten kurssin alussa meillä on pelkästään sivusiirtymättömiä pilareita. Tarkoittaa sitä, että yläpää on sivusuunnassa tuettu, pilari ei kaatuille vasemmalle eikä oikealle. No jos alapäässä on nivel, niin se on ihan selvää, että sen täytyykin olla sivusuunnassa tuettu. Ja tämä kuvaa jäykistysjärjestelmää. No nyt tuossa, kun mulla on 2 pilaria ja palkki, niin tässähän ei näy jäykistysjärjestelmää. Eli jos meillä on nivelpäinen pilari täällä, nivelpäinen tuolla, niin tämä koko systeemihän olisi, ja nivelet tuolla ja tuolla, niin tämä koko systeemihän olisi kaatumassa. Mutta se on sitten jäykistetty jollain kerrostalon porraskuilulla tai jollain, mikä ei näy tässä kuvassa. Eli täällä varmaan täällä palkin päällä on sitten joku laatasto, ja se laatasto vie vaakakuormat jollekin jäykistävälle rakenteelle, jota me ei tässä kuvassa nähdä. Siellä voi olla jäykistävä seinä, se voi olla jäykistävä porraskuilu, tai se voi olla jotain vinosidontoja siinä rakenteessa. Ja tosiaan me tällä kurssilla mä rakensin tämän niin päin, että me ei puhuta tässä kurssin alussa ihan hirveästi nurjahduspituudesta. Meillä nivelpäisellä pilarilla yleensä nurjahduspituuden kerroin on 1, eli tässä tapauksessa nurjahduspituus olisi 1 kertaa h, eli 1 kertaa mitta nivelestä niveleen. Ja vasta kurssin loppupuolisella erilaisia betonipilareita osiossa, niin me puhutaan enemmän muista nurjahduspituuksista kuin 1. Ja sehän on aika epätavallinen järjestys käsitellä pilari. Useimmiten nurjahduspituus käsitellään kurssi alussa ja sitten sen jälkeen puhutaan nurjahduksesta vähän lisää. Tällä kurssilla tehdään toisinpäin. Se on multa ihan tietoinen valinta. Katsotaan, miten toimii. Voi olla, että ei toimi ollenkaan. Hyvä. No ymmärtämisen lisäksi meillä on sitten tavoitteena soveltaminen. Kaikki keskeiset periaatteet opitaan tässä kurssin alkupuolella aika yksinkertaisessa, helposti ymmärrettävässä viitekehyksessä. Ja sitten kurssin lopussa tulee se erilaisia betonipilareita osio, ja siellä vasta sitten ruvetaan soveltamaan noita meidän yksinkertaisia periaatteita. Taas tietoinen valinta multa. Tuli aika iso, megalomaaninen paketti, 7 luentokerran kokonaisuus, missä ei puhuta mistään muusta kuin raudoitetuista betonipilareista. Mutta päästään oppimaan ne perusteet kunnolla, ja sitten kun ruvetaan soveltamaan, niin meillä tulee aika paljon aika erilaisia esimerkkejä. No hyvä, kurssin esitietovaatimuksia tälle kurssille. Listasin muutamia, mitä mä vähän niin kuin toivoisin, että osaisit valmiiksi ennen kuin tuut. Betonipilarin suunnittelu ei todellakaan ole mikään alkeistason juttu, vaan sun täytyisi tietää aika paljon ennen kuin rupeat betonipilareita, niiden suunnittelua. Opettelen. Statiikasta mä jo puhuin. Tällä kurssilla, kun me opitaan itse, tai jokaisessa kotitehtävässä ja esimerkissä, tai melkein jokaisessa esimerkissä ja melkein jokaisessa kotitehtävässä, lasketaan itse se statiikka ja ne kuormat ja piirretään itse momenttikuvio sille pilarille, niin se on semmoinen asia, varsinkin momenttikuvion piirtäminen, että sun pitäisi vähän niin kuin vasemmalla kädellä tai sun huonommalla aivolohkolla pystyä hoitaa se momenttikuvion piirtäminen silloin, kun sun aivot jo niin kuin suurimmalla kapasiteetillaan keskittyy siihen varsinaiseen asiaan, eli siihen pilaritehtävään. Et statiikka pitäisi olla sillä lailla hallussa, että sun ei tarvitse sitä liikaa miettiä, koska tällä kurssilla on kyllä miettimistä niissä pilareissa ja nurjahdusjutuissa ihan riittävästi muutenkin. Niin se, että osaa piirtää momenttikuvion erimuotoisille palkkisysteemeille ja kehille,
Eli nyt kun meillä on ulokkeellisia pilareita, niin ne ei ole mitään, siis momenttikuvien piirtäminen ei ole 6/2 kaavalla tehtävä kaavaan sijoitus, vaan me joudutaan niin kuin järkeilemään sitä ehkä ihan pikkasen enemmän sitä, että mikä on se pilarin momenttikuvio, missä se maksimimomentti sitten oikeasti on. No nyt kurssin alussa, kun meillä on ne isostaattiset pilarit, eli statiikkaa on kuitenkin vähän helpotettu, niin ei se nyt ihan hirveän vaikeaa se momenttikuvion piirtäminen on. Mutta se voi olla erilaista kuin mihin olet tottunut. Erilaista kuin palkeilla. No sitten lujuusopin perusteet pitäisi olla hallussa. Nurjahdus tietenkin, kun puhutaan nurjahtavista pilareista. Tekninen taivutusteoria, tarkoitan siis palkkiteoriaa ja palkin Kimmo-Viivan differentiaaliyhtälöä. Ja sitten voimien superpositioperiaate. Me piirrellään niitä momenttikuvioita esimerkiksi karakteristisille voimille ja sitten kerrotaan varmuusluvuilla ja plussoillaan ensimmäisen kertaluvun momenttikuvioon, toisen kertaluvun momenttikuviota. Niin ajatus siitä, että milloin superpositioperiaate on voimassa, milloin niitä momenttikuvioita saa vaan plussata päällekkäin ilman, että tarvitsee ottaa mitään erikoista huomioon, niin semmoiset asiat pitäisi olla jollain lailla hallussa ja ne tulee sieltä statiikan ja lujuusopin perusteista. No sitten mä oon tuohon harmaalla kirjoittanut, että pitäisi olla esitietovaatimuksena vähän stabiilisuusteorian alkeita, jakoiteratiivisia epäkeskisyysmenetelmiä ja kriittisen kuoron ominaisarvomenetelmiä. No ei näitä oikeasti tarvitse sun etukäteen tietää, kun tätä kurssia aloitat. Mutta mä halusin lisätä sen tohon, että aika moni on käynyt sellaisen lujuusopin peruskurssin, missä nurjahduksesta puhutaan suunnilleen vaan sen verran, että läväytetään se Eulerin kaava ja 4 Eulerin perusnurjahduspituusta PowerPoint-kalvolle. Ehkä kerrotaan nurjahduskäyrän käsitteestä ja nurjahduskäyrien kautta selostetaan se nurjahduskestävyyden käsite. Ja stabiilisuusteoria on todella paljon enemmän kuin Eulerin kaava ja nurjahduskäyrä. Ja mä nyt otin esimerkkinä, että meillä on siellä nuo iteratiiviset epäkeskisyysmenetelmät ja sitten meillä on ominaisarvomenetelmät, joilla päästään siihen kriittiseen kuormaan kiinni. Ja siellä on muitakin jaotteluita ja siellä on paljon kaikkea. Ja sitten tulee vielä lommahdukset ja kiepahdukset päälle. Niin semmoinen terve kunnioitus sitä kohtaan, että ehkä se nurjahdus onkin vähän monimutkaisempi juttu kuin mitä olet tottunut ajattelemaan, niin semmoinen voisi olla tarpeen tällä kurssilla. Ei tarvitse osata Rayleigh-Kritzin menetelmää noiden ominaisarvojen laskemiseen. Tietenkin aina parempi, jos osaa. Se on valtavan mielenkiintoinen aihe, suosittelen kaikille. No hyvä. Eurokoodista kuormaosa pitäisi olla jollain lailla hallussa. Eli tosiaan tällä kurssilla, kun piirrellään momenttikuviot itse, lasketaan kuormia itse, niin täytyisi tietenkin tietää kuormitusyhdistelmät ja miten niitä yhdistellään. Varmuusluvut olla hallinnassa siellä kuormapuolella. Ja sitten betoni-eurokoodi ja varsinkin se raudoitetun betonipalkin, eli se Mörkö-Learningin betonimoduuli 1 asiat, niin ne olisi hyvä olla jollain lailla hanskassa ennen kuin tulee Mörkö-Learningin betonimoduuli 2 puhumaan pilareista. Palkki ilman nurjahdusta on se perustapaus, ja sitten kun nostetaan se pystyyn ja pannaan se nurjahtamaan, niin me vähän niin kuin rakennetaan sinne sen opitun palkkiteorian päälle lisää. Me ei aloiteta nollasta, vaan me aloitetaan sen palkkiteorian päältä, mitä ollaan opittu aikaisemmin. No hyvä. Siinä vähän esitietovaatimuksista. No nyt me ollaan betonipilarien eurokoodisuunnittelukurssilla, mutta mistäs eurokoodista ja mistä kansallisesta liitteestä me tarkalleen puhutaan? Niin tällä kurssilla vielä puhutaan vuoden 2005 betonieurokoodista, eli ensimmäisen sukupolven eurokoodien betoniosasta. Pilarijutut löytyy sieltä eurokoodiosasta 1.1. Ja me puhutaan Suomen ympäristöministeriön kansallisesta liitteestä vuodelta 2019, mikä on näitä videoita kuvatessa uusin suomalainen talonrakennuspuolen kansallinen liite. Me emme siis puhu betonisilloista ja liikennepuolen tai Väyläviraston ohjeista eurokoodisuunnitteluun silloissa ja taitorakenteissa, vaan me ollaan talonrakentamisen maailmassa ja maankäyttö- ja rakennuslain alaisessa ja ympäristöministeriön hallinnon alaan kuuluvassa betonipilarimaailmassa. Ja me ei myöskään puhuta nyt vielä toisen sukupolven betonieurokoodeista. Eli vuonna 2023 on julkaistu jo toisen sukupolven eurokoodi 2,
Sille ei vielä ole kansallista liitettä, se ei vielä ole voimassa eikä käytössä Suomessa. Se tulee ehkä vuonna 2028 tai 28 vuoden jälkeen, 29 alusta. En minä oikein edes tiedä, milloin se tulee. Määräaikoja on hiukan käsittääkseni siirrelty myöhemmiksi, kun hankkeet on viivästynyt. Ja mä oon aloittanut tämän mörkölearning-materiaalien ja noiden esimerkkien teon jo aikaisemmin, noihin aikoihin, kun toi on julkaistu, ja ainakin suunnittelu jo ennen kuin sitä oli julkaistu, niin vaikka minullakin on tullut viivästyksiä, ja nyt on jo vähän isompi vuosiluku kuin toi, mutta vielä ei ole toisen sukupolven eurokoodi voimassa, niin mennään tämä kurssi. Tämä on varmaan viimeinen mörkölearning-oppimateriaali, mitä mä julkaisen ensimmäisen sukupolven eurokoodeihin perustuen. Ja nyt jos sä katsot näitä videoita tosi monta vuotta näiden julkaisemisen jälkeen, niin varmaankin olet jo vuodessa, joka on enemmän kuin 28, ja toisen sukupolven eurokoodit ehkä on jo Suomessa käytössä. Ja sun täytyisi sit näitä videoita katsellessa niin tiedostaa se, että puhutaan eri eurokoodista kuin se, mikä on sit tulevaisuudessa Suomessa voimassa. No ihan lyhyesti, mä en tästä hirveästi tällä kurssilla puhu, mutta toisen sukupolven eurokoodi, niin pilarin suunnittelun käsinlaskenta pysyy aika samanlaisena. Eli se betonipilarin nurjahduksen matemaattinen käsittely niillä käsinlaskentakaavoilla tai niillä yksinkertaisilla kaavoilla, niin se on siellä toisen sukupolven eurokoodissa hyvin samantapainen kuin ensimmäisessä sukupolvessa. Melkein kaikki, mitä sä tällä kurssilla opit, niin itse asiassa pätee myös sinne toisen sukupolven eurokoodimaailmaan. Mutta ihan perustavanlaatuisia muutoksia on tulossa betonisuunnittelu eurokoodissa, eli minun käsittääkseni, en ole vielä kovin hyvin uusiin betonieurokoodeihin perehtynyt, mutta minun käsittääkseni betonin ihan niinkin perustavanlaatuinen asia kuin betonin suunnittelulujuuden laskukaava muuttuu ihan pikkasen. Vanhassa eurokoodissa se on muistaakseni niin, että betonin lieriölujuuden ominaisarvo jaetaan tietenkin varmuusluvulla ja sen lisäksi kerrotaan sillä alfa CC-kertoimella. Muistaakseni näin. Ja niitä kertoimia siihen eteen on tulossa tulevaisuuden eurokoodeissa pikkusen enemmän, ja niillä pystytään sitten ottaa uusien, vähän ympäristöystävällisempien betonilaatujen, sementtilaatujen ja pienemmän hiilijalanjäljen sementtilaatujen hieman erilaisia lujuusominaisuuksia niin tulevaisuudessa huomioon. Tämä on mun käsitys, hyvin karkea yleispiirteinen käsitys tärkeimmästä muutoksesta siellä toisen sukupolven betonieurokoodimaailmassa, tai semmoisesta, mikä käytännössä vaikuttaa joka ikiseen laskuesimerkkiin, mitä mä julkaisen mörkölearningissa, koska melkein käytännössä jokainen laskuesimerkki alkaa sillä, että muutetaan se betonin lujuuden ominaisarvo suunnitteluarvoksi, ja jos se suunnittelulujuuden laskukaava on pikkasen erinäköinen, niin sehän tarkoittaa sitä, että koko painettu laskuesimerkki lentää roskikseen ja tehdään uusi laskuesimerkki, missä on sitten oikeat kertoimet siellä lujuuskaavoissa. Niin en ole vielä edes harkinnut sen urakan aloittamista. Hyvä. Sitten mulla on tämmöinen väliotsikko kuin suunnittelun filosofia. Nyt mennään vähän korkealentoisempaan maailmaan. Mä en ole aiemmin näitä kalvoja näyttänyt mörkölearning-materiaaleissa, mutta mä itse asiassa näin tuossa jo pari vuotta sitten yhtä vanhaa kollegaa ruokakaupassa, ja se muisteli, että voi Eki, se oli niin hyvä silloin se sun koulutus, missä sä näytit sen kalvon, että en edes tiedä, että tästäkin asiasta pitäisi jotain tietää, niin tuli tietysti hyvä mieli, kun kehuttiin, mutta sitten alkoi harmittaa, että mä en ole juuri sitä kalvoa näyttänyt millään mörkölearning-videolla, niin otin sen nyt tähän. Se ei ole tämä ensimmäinen on insinöörisuunnittelun perusidea. Mihin insinöörisuunnittelua tarvitaan? Mä itse ajattelen, että insinöörit on ongelmanratkaisijoita. Meillä on joku tosielämän ongelma, esimerkiksi se, että meidän talot sortuu. Ja sitten meillä on tosielämän ratkaisu, semmoinen talo voisi olla esimerkiksi, se tosielämän ratkaisu voisi olla semmoinen talo, joka ei sorru. Sortuva talo ongelma, ei sortuva talo ratkaisu. Ja mehän voitaisiin, ja näin ihmiskunta teki satoja tuhansia vuosia ennen kuin insinöörit tuli, niin me voitaisiin ratkaista kaikki yrityksen ja erehdyksen kautta. Kokeillaan rakentaa erilaisia taloja, ne jotka ei sorru, niin ne on hyviä. Ja sortuvat sitten ei tehdä samanlaisia enää. Ja näin me opittaisiin tekemään hyviä taloja.
ihmisiä menehtyisi ja tiedot unohtuisi, niin me ruvettaisiin tekemään hetken päästä samoja virheitä uudestaan. Se ei ole kestävällä pohjalla oleva. Meillä on esteitä, jotka estää meitä toimimasta näin. No, se insinöörisuunnittelun perusidea on se, että me nämä tosielämän ongelmat jollain tavalla mallinnetaan matematiikan maailmaan, tehdään niistä matemaattinen malli, ja usein siinä meidän matemaattisessa mallissa on sitten joku laskukaava, niin sitten me voidaan tehdä se kaavaan sijoittaminen, mikä monen mielestä on se insinöörisuunnittelun perusidea, että etsitään oppikirjasta tai kaavakokoelmasta joku kaava ja sijoitetaan siihen erilaisia numeroita, kunnes saadaan joku vastaus. Sitten me saadaan matemaattinen ratkaisu siihen matemaattiseen ongelmaan. Ja sitten meidän pitää vielä takaisin mallintaa se meidän matemaattinen ratkaisu sinne tosielämään. Ja täällä tarvitaan semmoinen tärkeä vaihe, kun suunnittelijan päätös siitä, että onko tämä matemaattinen ratkaisu se, millä me halutaan edetä, vai täytyykö me jotenkin muuttaa sitä meidän lähestymistapaa siihen ongelmaan. Eli matemaattinen ratkaisu plus suunnittelijan päätös. Ja sitten jonkinlainen takaisinmallinnus tai suunnitelmien dokumentointi, piirtäminen, että me saadaan sitten piirustukset siitä talosta, joka ei sorru. Tämä on insinöörisuunnittelun perusidea, noin niin kuin minun mielestäni ja noin niin kuin kaikessa yksinkertaisuudessaan. Ja kaavaan sijoittaminen on se helpoin osuus, mutta siitä huolimatta moni ajattelee, että insinöörisuunnittelu on sitä kaavaan sijoittamista. Se vaikeus on täällä, että miten me mallinnetaan ne tosielämän ongelmat matemaattisen maailman ongelmiksi, ja siellä tarvitaan se varsinainen mekaniikan osaaminen. Oikeita kaavoja ei löydy standardia selaamalla, vaan pitäisi ymmärtää, mikä se ongelma on, ja osata sitten jotenkin rakentaa se matemaattinen malli. Ja sitten toinen vaikeus on se, että miten niistä matemaattisista tuloksista tehdään oikeat johtopäätökset, oikeat suunnittelijan ratkaisut. Hyvä. Siinä lyhyesti insinöörisuunnittelun perusidea. Ja korostan sitä, että miksi parhaani yritän, että Mörkö-Learning-materiaali ei olisi kaavaan sijoittamisen oppimista, vaan tämän oppimista. Ja varmasti sitten myös tämän oppimista. Sitten tämä ehkä paras kalvo. Miten voi tietää, mitä tietää ja mitä ei tiedä? Meillä on olemassa jonkinlainen avaruus asioita, mitä on, mutta me ei tiedetä niitä asioita. Ja sitten meillä on siellä avaruudessa jonkinlainen alue, mikä tiedetään, se on toi harmaa pallura. Ja sen harmaan alueen reunamilla, mikä me tiedetään, niin on joukko asioita, että me tiedetään, että se asia on olemassa, mutta me ei oikein tiedetä, että miten se menee. Ja sitten meillä on joukko asioita, että me ei edes tiedetä, että tämä asia on olemassa ja tästäkin pitäisi jotain tietää. Ja vaikeus about minkä tahansa asian ymmärtämisessä, hahmottamisessa, itsensä asemoimisessa osittain tuntemattomaan maailmaan on se, että me ei tiedetä, kuinka iso tämä musta alue on. Me ei tiedetä, kuinka paljon on niitä asioita, joista me ei tiedetä, että tämäkin asia on olemassa ja siitäkin pitäisi jotain tietää. Ja se aiheuttaa sen, että usein se joukon tyhmin kaveri on se, joka tietää jotain ja ajattelee, että tämä on kaikki, mitä on olemassa. Minä tiedän kaikesta kaiken, kuunnelkaa kaikki minua, älkää kuunnelko asiantuntijoita. Ja usein se joukon viisain kaveri on se, jolla tämä harmaa alue on aika iso. Sillä on näitä sinisiä palluroita täällä avaruudessa aika paljon. Ja niistä se on alkanut ymmärtää, että voi jestas, miten iso tämä musta avaruus onkaan. Voi jestas, miten paljon on sellaisia asioita, joista en edes tiedä, että siitäkin pitäisi jotain tietää. Ja me ollaan sellaisen ongelman äärellä, että se, joka luulee tietämänsä kaikkein eniten, luultavasti tietääkin kaikkein vähiten. Ja sitten taas toisinpäin, se, joka luulee, että ei tiedä vielä paljon mitään, niin on ehkä ainoa, joka on juuri ja juuri alkanut tajuta jostain jotain. Hyvä. Tosiaan ei mulla ole mitään ratkaisuja näihin, mutta halusin ottaa tämmöisen osion suunnittelun filosofiaa ja tuoda nämä ajatusmallit esiin tietynlaisina perusteluina sille, että miksi
painotan sitä asioiden ymmärtämistä enemmän kuin kaavaan sijoittamista, tai ainakin yritän painottaa. Katsotaan kurssin lopussa, miten siinä on onnistuttu. Hyvä. Sitten vielä tuommoinen 3. aihe suunnittelun filosofista, osaamisen ja ymmärtämisen tasot. Nämä on käsittääkseni japanilaista aikido-kamppailulajista lähtöisin, tai ainakin Japanista, japaninkielisiä shu, ha ja ri. Minä olen pöllinyt nämä tuommoiselta ketterien ohjelmistomenetelmien konsultilta Alistair Coburnilta, ja hän taas on pöllinyt käsittääkseni sieltä aikidon maailmasta nämä. Niin saa pölliä multa eteenpäin ja käyttää, jos kokee tämän hyödylliseksi ajattelumalliksi. 3 osaamisen tasoa siellä japaninkielisessä maailmassa, shu, ha ja ri, en ole edes ihan varma mitä tarkoitetaan. Ja shu-tasolla, sillä kaikkein alimmalla ymmärtämisen tasolla, niin ihmisellä on kova kaipuu sille, että sillä on selkeästi rajatut ongelmat, ja jokaiseen ongelmaan on yksi oikea ratkaisu, ja kaikki on hyvin suoraviivasta. Jostain oppikirjasta kerrotaan, että aina kun sinulla on tämä ongelma, käytä tätä ratkaisua. Ja tämä on ehkä meidän maailmassa se kaavaan sijoittamisen taso. Halutaan että selata jotain oppimateriaalia, kunnes sieltä löytyy yksi selkeä kaava, johon voi sijoittaa sen numeron, joka siinä tehtävänannossa kerrotaan, ja sitten toivotaan, että saatu ratkaisu kertoisi jotain siitä tosielämän ratkaisusta. No sitten meillä on ha-taso, jonkinlainen jäljittelystä irtaantumisen taso. Ruvetaankin soveltamaan sitä opittua asiaa, niitä ongelmia ja ratkaisumalleja, mutta me tullaankin jollain lailla tietoiseksi siitä, että ehkä samaan ongelmaan voikin olla 2 eri ratkaisumallia, tai toisaalta meillä voi olla joku ratkaisu, joka jollain lailla käy 2 ongelmaan. Ja meillä rupeaa syntyä tänne tämmöisiä ongelmien avaruuden aliavaruuksia, tämmöisiä harmaita pilviä, ja sitten ratkaisuavaruuteen rupeaa syntyä jotain alikokoonpanoja. Ruvetaan soveltamaan sitä opittua ja ruvetaan ymmärtämään, että me voidaan itse tehdä päätelmiä siitä, että mihin ongelmaan mikäkin ratkaisumalli on parempi. Onko johonkin ongelmaan useita vaihtoehtoisia ja voidaanko me jotenkin arvioida, että onko joku niistä ratkaisuista parempi kuin muut. Ja sitten meillä on se täysin intuitiivisen soveltamisen taso, ri-taso, ja siitä Alistair Coburnin tiestä on pöllynyt tämmöiset, että siellä on vaan tämmöinen pilvi, ongelmien avaruus, ratkaisujen avaruus, ja täysin intuitiivisesti sinkoileva nuolien kokoelma, jossa osataan, niin kun ymmärretään ongelma, niin osataan valita sieltä ratkaisuiden avaruudesta joku ratkaisu, ja sitten ihan pikkusen erilainen kuin se ongelma on, niin valitaankin sieltä sitten eri ratkaisumalli. Eikä oikeastaan edes ole enää mitään laatikoituja ratkaisumalleja, vaan on vaan avaruus täynnä ratkaisuja. Ja tämä liittyy tänne, että se shu-tason osaaminen usein riittää se alimman tason osaamisen tähän kaavan sijoittamiseen, mutta sitten täällä tosielämän ongelmien mallintamisessa matemaattisessa maailmassa se shu-taso ei riitä mihinkään, vaan pitäisi ymmärtää niitä ilmiöitä ja osata hyvinkin monimutkaisesti soveltaa sitä käytettävissä olevaa tietoa. Esimerkiksi sitä matematiikan tai mekaniikan teorian tietoa. Hyvä. Siinä nämä kalvot, mitä mun oli tarkoitus näyttää. Nyt kun mä siellä kurssin esitietovaatimukset kohdassa puhuin, että statiikka pitäisi olla hallussa, niin vaikka me ei olla vielä tällä ekalla johdantokerralla opittu mitään siitä pilarin suunnittelusta, niin mä laitoin yhden harjoitustehtävän sinne Mörkölearningiin, ainakin yhden. Jos oikein innostun, niin voin laittaa lisääkin, mutta suunnitteluvaiheessa on suunnitellut sinne yhtä tehtävää. Ja se olisi tämmöinen statiikan tehtävä, missä pääset laskeen pilariin kohdistuvat voimat ja piirtää momenttikuvion sille pilarille. Et kun mä korostin sitä, että se momenttikuvion piirtäminen olisi tärkeä juttu, se pitäisi vähän niin kuin osata ennen tätä kurssia, niin mä laitoin yhden kotitehtävän, jolla voit testata itseäsi, että osaanko varmasti statiikan ja momenttikuvion piirtämisen asiat. Ja toisaalta, jos sä oot epävarma siitä, että osaankohan tarpeeksi hyvin, niin nyt tässä yhdessä ekassa harjoitustehtävässä tällä kurssilla, niin siellä malliratkaisussa mä pyrin niin selkeästi ja hitaasti kuin suinkin osaan, niin selostamaan sen statiikan ratkaisun etenemisen siinä yhdessä tehtävässä.
Ja sitten kun me mennään tämän kurssin myöhempiin tehtäviin, mitkä on aika paljon pitempiä tehtäviä, niin niissä se statiikkaosuus saatetaan mennä aikamoisella pikakelauksella yli, että päästäisiin nopeasti siihen varsinaiseen kurssin asiaan, eli siihen pilarin mitoittamiseen. Niin sillä logiikalla, jos pelkäät, että pikakelaustatiikka ei sovi sulle, tarvit vähän hitaampaa, niin nyt tässä tämän ekan kotitehtävän malliratkaisussa, jos vaan suinkin onnistun, niin mä pyrin käymään sen sitten riittävän hitaasti ja selkeästi läpi, että pääset vähän kertaamaan, jos statiikan ja momenttikuvion piirtämisen asiat on päässyt unohtumaan. Hyvä. Nyt mä oon kertonut, mistä Mörkölearningin betonimoduuli 2, eli tästä betonipilareita koskevassa moduulissa on kyse. Tämä ensimmäinen kerta oli vain 1 videon mittainen, ja niin on itse asiassa meidän toinenkin kerta, mutta sitten siellä 5 seuraavaa luentokertaa, niin meillä on enemmän videoita, enemmän harjoitustehtäviä, enemmän esimerkkejä, enemmän kaikkea. Ne kaikki 6 seuraavaa luentokertaa löytyy sieltä mörkölearning.comista, Betonirakenteet 2 moduulin alta. Kannattaa surffata sinne, jos et vielä ole. Ja mä tuun varmaan julkaisemaan ne muutaman viikon porrastuksella. Mä en laita niitä sinne kerralla kaikkia. Eli jos löysitte videon vaikka YouTubesta heti julkaisuhetkellä tai julkaisun jälkeen, niin voi olla, että siellä ei vielä ole kovin montaa. Mutta siellä mörkölearning.comissa on vähintäänkin sit julkaisuaikataulu ainakin 5 ensimmäiselle luennolle, niin voit sieltä sitten seurata, että milloin kannattaa olla skarppina odottamassa, että saa lisää tietoa betonipilareista. Nähdään seuraavilla luentokerroilla ihan pian. Siihen asti moi moi!